Toivon, että myös lapsenlapseni voisivat nauttia tällaisesta maisemasta. Oikeudenmukaisuutta on ennen kaikkea sukupolvien välinen vastuu. Emme saa tuhota tulevien sukupolvien mahdollisuuksia. Kirjat, musiikki ja taulut tuovat syvyyttä ja sisältöä elämään. Jokaisen pitäisi päästä osalliseksi taiteesta jo pienestä pitäen. Taideaineille tarvitaan lisää tilaa koulussa. Sielukkaassa yhteiskunnassa jokainen lapsi oppisi itse soittamaan. Lähimmäisyys on tärkein näkökulma yhteiskunnalliseen päätöksentekoon. Turvattomia ja varattomia ei saa jättää osattomiksi yleisestä hyvinvoinnista. Oikeudenmukaisuus ei tunnusta kansallisia rajoja. Sitä, joka on hädässä, on autettava. Sen, joka kykenee, on autettava. Sanat eivät riitä. Suuret ihanteet on toteutettava käytännössä. Se vaatii näkemystä, kokemusta ja uskallusta. Ja niitähän minulla on.